Onko tässä? Joo, tuolla on nyt salaojaputki paikalla ja siihen laitetaan tää salaojasepeliä päälle. Mikä ois siinä? Joo, nyt meni tuohon vesijohtoon. Tää ruveta selvittää, että mistä me saadaan tuon vesi poikki ja tää pitää sitten alkaa korjaamaan. Joo, siihen tuli vesijohtoon muutama pikku reikä. Tää alkaa nyt lyömään tuolta poikki ja tuolta poikki ja laitetaan siihen liitoskappaleet väliin. Vähän harmittaa, mutta näitä joskus sattuu. No, nyt meillä on putki poikki tuossa. Siinä olisi tuo vanha putki tuossa. On kohtuu mielenkiintoisen näköinen tuo sisäpuolelta. Vähän ottanut tuommoista korroosiota. Jospa saadaan nuilla pitävä liitos aikaa. Siis kyllä se tuo pätkä saadaan pitämään. Ihan varmasti. Siitä ei oo niinku epäilystäkään.
Ois siinä. Ois siinä. Pitääkö ottaa toinen kädet mukaan? Tämmönen on tuo liitoskappale. Tuossa oli varalla, oli isommat mukana. Meni nuo pienemmät paikalle. Ja 6-3 muoviputki tuli tuohon väliin. Joo, nyt tuossa on yö yli ollut paine päällä ja hyvinhän tuo pitää. Joo, täällä meillä on tuo pumppaamon asennuskuopan kaivuutyö käynnissä. Eilisestä vesivahingosta on nippanappa selvitty ja ei enää niin paljon harmita. Se tietenkin vähän harmittaa, mutta kyllä sen kanssa pärjää. Pystyy jatkaa elämää. No ei oo vielä aikaisemmin ei oo käynyt tuolla, että vesijohto läheltä on mennyt, mutta ei oo mennyt noin läheltä, että olisi alkanut vuotamaan. Mutta se on vähän joskus sattuu. Ei niille vahingolle oikein maha mitään. Kyllähän niitä ainakin aina tietysti yrittää minimoida niitä vahinkoja. Mutta joskus käy näin. Täällä tosiaan meillä on nyt tuo salaajan pumppaamo asennuskuopa kaivuutyö menossa ja vähän meinaa loppua varsinkin tästä liipperistä kesken. Saapa nähdä miltä se asennuksen kanssa käy, että saadaanko me sitä tälle päivää asennettua. Joo, nyt meillä olisi tuo kaivanto tuolla valaaminen, niin pitää ruveta kokeilemaan asentaa tää betonilaattaa paikalle.
Eiköhän se nyt mene. No, täällä meillä hommat jatkuu. On päästy tekemään näitä täyttöhommia. Pumppaamo on tuolla maassa ja ja on täytetty melko hyvästi jo ja sitten nyt pitää alkaa täyttää tää seinän vierustaa. Tuossa näkee hyvin tuo rakenne. Elikkä siellä on eriste on seinässä ja patolevy on seinässä ja sitten tuo seinä viereen tulee tuo pystysalaoja. Elikkä tämä 616 sepeli tulee tuohon seinään vasten tai eristettä vasten ja sitten tulee hiekkaa tulee sitten tuohon muualle. Mutta tämä sepeli ulottuu ihan tuonne sinne salaojan putkistoon asti. Elikkä se pitää tuo seinän vierustan kuivana. Tää on vähän tämmönen työläs kohta täytellä tämä, ei pääse tuohon vierelle ajamaan tällä koneella. Niin. Se pitää aina täyttää pätkä ja ylös asti ja sitten taas päästä eteenpäin. Mutta siitä kai se pikkuhiljaa sitten täyttyy. Tuollahan meillä on se hulevesiputken pää on täällä. Se jäi tuohon. Tulupatti se tuohon ja se jäi tuohon oottamaan niinku oottamaan siksi ajaksi, että se kaivetaan taas esille. Elikkä me nyt vedetään tämä umpeen. Tämä koko pääty ihan murskeelle, pintamurskeelle asti. Ja sen jälkeen tähän tulee tuo kaukolämpöporukka. Ne asentaa sitten uudet kaukolämmöt tähän. Ja me väistytään sitten niiden tieltä. Ja sitten kun kaukolämpöporukka on käynyt tässä, niin sen jälkeen me jatketaan tätä viiän tuolla nurkassa on vesi- ja viemärijohto, niin sieltä vedetään uudet vesi- ja viemärijohdot niin ihan tonne kadulle asti. Elikkä tuolla menee tie tuolla, niin sinne asti viiää uusi vesi- ja viemärijohto. Ja sitten kun ne on kaivettu sinne ne vesi- ja viemäri, niin sitten ne täytellään ja vedetään murskeet tuohon ja asfalttipinta. Joo, sitten kun vesi- ja viemärijohto on kaivettu, niin tuosta otetaan se hulevesiputki esille ja sitten
liitetään se tuonne. Tuossa vähän matkan päässä niin on se hulevesiputki on valmiina ja se on siitä tuonne päin on taas järjestelmä on niinku valmis. Mutta on tässä aika paljon vielä tekemistä. Monenlaista. No nyt hiekkapinta on nostettu tuohon sopivalle korkeudelle ja nyt käännetään nuo kankaat tosta noin. Ja sitten mä laitan seuraavaksi sepeli tuonne seinän viereen. Mulla on nyt yksi nuppiauto tässä ajossa. Eli ajetaan noita samoja hiekkoja mitä tästä on kaivettu pois, niin ne on tuolla parkkipaikan reunalla kasalla, niin ne ajetaan sitten tänne takaisin. Ja sitten aina kun tarvii tätä uutta materiaalia, niin se on sitten käynyt hakkeen tuolta montulta. Jos tarvii mursketta tai sepeliä, niin ne ajetaan sitten montulta. No on ihan mukava tämä kuokkakauha, kun on suht pitkäpohjoinen, niin yltää hyvin laittaa tää sepeli. Vielä pitäisi pikkukerros laittaa tuohon hiekkaa. Ja sen päälle sitten tulee mursketta. Kohta päästään taas pikkupätkä eteenpäin. Nämä putket ja tämmöiset hiastaa, kun pitää kierrellä näitä. Mutta ei näitä oikein voi sillä huonostikaan alkaa täyttää, että vaikka ne on käytöstä niinku poistettavia putkia, mutta niin se on vielä paineet, niin ne pitää kuitenkin vielä kohdella sillä ihan järkevästi. Ei saa olla kovin kovaa kourana, että nuokin on vanhoja putkia, niin saattaa alkaa liitokset vuotamaan, jos kovin alkaa murjomaan. Aina välillä yrittää sattaa vettä ja välillä paistaa. Aika perus Suomen kesä.
päästään taas pikkusen matkaa eteenpäin. Joo, kiitoksia taas kun kahtoit tämän videon näinkin pitkälle. Paina tuosta peukalonappia, jos oli sun mielestä hyvä video. Ja saa sitä myös kirjoittaa tuohon kommenttiakin, jos heräisi jotakin ajatuksia. Mutta kiitoksia, niin palataanpa ensi kerralla asiaan.